Hei, mä olen Eliisa Malin. Mä olen hiiliviljelijä Vihdissä. Moi, mä oon Ville Niinistö. Mä oon europarlamentaarikko ja yksi mun homma on varmistaa se, että ne tuet, millä me tuetaan maataloutta, niin ohjaa maataloutta kestävään suuntaan Suomessa ja Euroopassa. Eli sitä mä oon täällä opiskelemassa. Mitä tämä hiiliviljely käytännössä on ja mitä se voi merkitä sille, että me parannetaan niin maatalouden kuin ympäristön tilaa? No, hiiliviljelyssä on kysymys siitä, että me viljellään meidän maata niin, että hiiltä sitoutuu maksimaalisesti. Maa on kasvipeitteinen ja samalla me huolehditaan siitä, että tulee mahdollisimman vähän ravinnepäästöjä vesistöihin ja lisätään luonnon monimuotoisuutta. Ja kun maaperä hyötyy, niin varmasti se on myös maatalouden tuottavuudelle ja kannattavuudelle hyvä asia. Kyllä, eli tässä on vain voittajia, eli hoidetaan ilmastonmuutosta, hoidetaan vesistökuormia, hoidetaan maan kasvukunnon paranemista ja samaan kautta viljelijän tuotannon kannattavuutta. No, mitäs voisit EU:ssa tehdä edistääksesi tätä meidän työtä ja parantaaksesi regeneratiivisen hiiliviljelyn asemaa Euroopassa? Mä luulen, että me aletaan olla jo siinä tilanteessa, että viljelijät haluaa usein ottaa näitä uusia ratkaisuja käyttöön, mutta nyt on kysymys siitä, että EU antaa tosi paljon maataloustukia ja sitten Suomi antaa kansallisia tukia siihen vähän päälle, mutta näiden tukien säännöt, rakenteet voi jopa estää uusien hyvien ympäristöystävällisten viljelykäytäntöjen leviämisen. Niin meidän tehtävä on nyt, kun uusi 7-vuotistukikausi alkaa ensi vuonna, niin ohjata sen säännöt siihen suuntaan, että tällainen viljely voisi edistyä ja yleistyä ja ympäristö ja maatalous hyötyisi molemmat siitä.